iltaa tältä pajalta. Nyt on sitten pikkumassika syylärin vaihto edessä, tai siis käytännössä irrotus. Ylihuomiseksi luvattiin, että tuloa siihen mennessä. Siinä on konepeltiä ja sitten on rauta, mikä on täältä tuosta alta otettu. Se on nyt siinä ja monta tätä maskia tässä oikonut, kun se on ollut aivan rutus. Ja kun mä saan jäähyttäjän irti, niin mä pääsen tämän painepesurilla sitten, että konetila. Molemmat ylä- ja alavesilet, kun tulee vaihdettua, niin sitten aletaan. Joo, ajelin tossa poikukkamyrkkiä vähän yksi päivä näillä vihreillä suuttimilla. Nämä on siis viuhkasuuttimia. Ne on nuo pienimmät mahdolliset. Eilen tuli ostettua violetit viuhkasuuttimet tuohon hardiin. Ja nyt pitäisi olla parempi. Rusko on toiminut ihan hyvin. Mitä nyt yksi suuti on vähän takunut, mutta sitten on fenttikin tuossa työn alla. Kylvet on saatu tehtyä ja molemmat junkkari ja potilaan pestyneen huolettuna ladossa. Ja fenttikin on siinä huoltovaiheessa nyt, että sen pitää öljyt vaihtaa ja kaikki suurettimet puhaltaa. Mä oon konetilaa puhallella, mutta meni tuo saatana. Oho. Meni rikki tuo ilmalet, kun tuo pikaliitin, niin sieltä kusoo ainetta niin pirusti, että tai no ainetta ilmaa, mutta tää perjantaina hakija, kun huomenna on helatorstai, niin silloin paikat on auki. Alavesilet kun otin irti ja ylävesilet, kun mä verin sen poikki tuosta, no, että enemmän tilaa touhuta. Tuosta voisi tämä korkin ottaa talteen. 300 maksoi IKHlla tää jäähyttäjä, että eikös siinä. Tuolta alhaalta ottaa pari ruuvia pois ja se on sit siinä. Siitä alkaa. Se on tosiaankin tässä on se alue, missä tuo jäähyttäjä kusuu ainetta. Että on parempi vaan, kun vaihtaa kerrallaan uuteen. Mä muistan, onko mä näyttänyt massikkaa tämän näköisenä yhdessä videossa. En oo ihan varma. Tuolla tuo magneettikuppi tai lauta osin, se on hyvä. Nyt. Pistähän tulee läpi. Täällä on ainettakin näköjään jonkun verran vielä. Onpa muuten hajun näköistä nestettä. Sitten vesilät kun irti. Otetaan vaikka ylävesilät, kun tää puolikas on. Ymmärrystä moskoja nyt on.
Eipä siinä. Voidaan se vissiin rälläkällä vaan tuosta. Tuon piristyspanna tuo kumminkin. Mä laitan sen ihan oikealla kiristyksellä kiinni. Tai paremmalla. Tässä näin, että joka on mykkä. Onpa hajun näköinen. Täytyy sitä tuo ikinä otettu auki, niin onko se toisaalta ihmekkä? Ei ole remmikään kyllä häppöinä. Se kestää niin kauan kuin se kestää. Vittu, tuossa on liian iso riski osua. Tuolla remmiin tuolla. Ei lähde väkistä. Joo, on. Mä käyn kattoo tuolta toisesta. Pajastaa, että onko siellä. Eikö sovi? Voi, eliksi. Alas kokeilen katkaistua. Tuo on vähän niinku vahvaa nautalankoja. Tuohon ei ole kiristyspannat, vaan tuo on sen näköinen. Se olisi koputettua sen jollakin.
Noniin. On nämä molemmat perkeleen letkut kussu ainetta, niin mä ajattelen nyt kun jäähdytinkin menoa vaihtoa, niin vaihtaa nuo letkut samalla. Alavesiletku oli 13 euroa ja ylävesiletku oli 6 vai 7 euroa. Niin. Eikä mennyt edes hermot. Siinä nyt olisi. Tämä on aina tuloko siinä tämä kehikko, onko tuo tuulitunnelin kehikko siis. Tuohon laittaa vielä kun tupo päihin ja tätä pesua ettei paskaa mene sinne, mutta kyllä pahan näköistä. Mitä öljyt muuten näyttää. No ei oo kansi ainakaan mennyt. Tai kansi pahavi siis. Mä katsoin, että onko täällä öljyä ja nestettä sekaisin, kun on ruosteessa, mutta vanha. Siinähän se selitys onkin, mutta tälle seuraava homma onkin se, että hinaa tallista ja tonne pesupaikalle. Rupia sitä kautta. Sitten pesemään. Otin akunkin tästä vittuun, että saa tuonkin pestyä. Tääkin tulee tuonne ekaa kertaa auki, että ylimanputsari siis. Joo. Tällainen video tällä kertaa. Kiitti kaikille katsomisesta. Nähdään sitten ensi videossa. Nyt se olisi. Moi.